Moi, mä täällä Pyypelö. Tässä videossa mä Juli näytän, kuin mun kaveri mä ei ole taitanut esiintyä toisia videoilla. Juli näyttää hienoja vesitemppuja. Toivottavasti pidätte. Tuossa on Vilma. Sillä on oma kanava. Nyt editoi hidastuksen näihin. Joo, mä editoin. No niin, N, Y, T. Joo. Muista tykätä videosta ja seurata kanava. Niin nyt Vilmalle 100 vettä. Mä en ole varmasti näette, mutta sillä 100 vettä siitä. Oho, nyt tulee auto. Pysäytä video. Niin, video taas päällä. Sitten, jos mä muistutan sua jossain. Joo. No niin, aloita. Niin kuin tässä. No niin, mulla oli jo video. Se autojuttu. Niin. Ja toi juttu. No niin, voit aloittaa. Joo. Hyvä. No niin, nyt. Nyt sillä 100 tosta jutusta. Ei Vilman päälle yli, näittekö? Wow. Apua! Mun päälle lensi. Tyypit munkin päälle lensi. No niin. Oliks toi hieno? No niin. Joo. Oho! Oota, meneekö sateenvarjori? No joo, kotoinen sateenvarjokin likki. Saataisinko me vaikkapa 10 tai 5 tykkäystä? Tupakka sateenvarjo, no niin. Ja nyt ei tee taas se, että tuosta tippuu niitä pisaloita. Ei kuin siinä on vettä niinku. Okei. Näet, jos te olette tarkkoja, te voitte nähdä sen, että Juli tuossa tippuu pisaloita ilman päälle. Mitä? Mä koitan tehdä silleen, että ne kaikki vedet tulee mun päälle. Okay. No ei oikeesti. Täällä kyllä me voidaan vähän lämmää. Sitten katon näin. Oh! Mun täytyy ottaa zoomit pois. Jos olisi sellaiset vesisout, niin mun pitäisi mennä sinne. Niin. On! Video taitaa loppua tähän, sateenvarjo Ei lopukaan. Totta. Ei lopu. Ei loppu. Laita se vaan paussiin. Joo. Hyvä. Vettä paljon ja... Taasko? Muistakaa laittaa paljon likkejä, että Vilma saa uuden sateenvarjon. Sateenvarjon.
20 tykkäystä, niin mä ostan Vilmalle uuden sateenvarjon. Ostan Vilmalle uuden. Niin, 20 tykkäystä, niin me tehdään osa 2, joka loppuu vasta, kun ei enää saa korjattua. Niin, sitten jatketaan toisella sateenvarjolla. Niin, sen jälkeen. Noniin, sit tulee taas sinne. No niin, nyt on aika paljon vettä. Apua, sitä lensi tohon. Tutkaa näitä muotoja tässä. Ja kattokaa tätä! Apua. Ehkä mene vähän kauemmas. Apua! Tuli mun päälle! Joo, ne kaikki, että oota Vilma! No Juli, mä ensin tölvää tähän puuhun. No niin. Hyvä! Sä oot paras! Mainitse mun kanavan nimi CT_Sugal. Onko CT_Sugal on Vilman kanavan nimi? Eli vähän niinku Sleistalli sokeri. Niin. Mut englanniksi vaan ja se Sleistalli lyhennetty. Ettei teisi mennä tässä hälikki, kato Vilma. Näytä. Kato! Ei kun se menee aina tolleen, kun toi on mennyt rikki, kun mä rikoin sen. Villon! Mä tein näitä samoja temppuja mun friendin kanssa. Noniin. Ei nyt tule. No joo, sitä lensi kyllä tonnekin Sitten ei asti. saada nää kaikki Hidastuksella. niin, että ne on pienellä. Niin, muistan. Nyt tulee iso oto. Ja taas meni! No joo, sitä lensi mun saappaallekin. Oletaan nyt voisiko sun mennä istumaan nyt? Joo. Mikä hänellä on? Niin. Mikä juttu? Ei. Mä sit aika temppuja. Mä en sit heitä tonne päin, koska siitä kävelee. Niin, tee se, että... Nyt ei siitä putoa pisaloita. Kato näin. Tee se super iso loiskaus nytte. No joo, sitä mentiin muuhunkin. Noniin. Toikin hidastus. Hei. Ja heittää se pois ne kaikki kohdat, jossa mun sateenvarjo menee kuhmulle. Joo. Tai en leikkaa. Tai elä leikkaakaan. Joo. Ne on hauskoja. Kato. Tää taitaa olla mun eka video ulkona. Mitä just tapahtuu? Noniin, kat. Me ollaan täällä takaisin. Tää on sun eka video, minkä sä teet ulkona. Niin on. Ja kun sä teet sun kaverin kanssa. Niin. Oikeastaan mä oon työstellä 2 kavelinkaan oleva. 1 puolen tunnin ja 1 melkein puolen tunnin. Wow! Täältä saa puhtaita hienoja. Joo. Ja... Tee toi
Supersuuli palmos, että sitä lentää tuonne talolle asti ihan. Okei. Tähän pitää laittaa ihan sikana vettä. No joo. Tuu auttaa. Joo, video keskeytetään nyt. Lennoon. Hyvä. Ei ollut ihan... Auto tulee. Tuonne asti lens vaan. No niin, nyt se uudelleen. Sulla on salama päällä. Ai. Ups. Niin joo. Oh! Siitä lensi jonkin tohon tässä. Ei ollutkaan video. Luulitteko te, että me lopetetaan tää video? Niin. Luulitteko, menittekö plankkiin? Ootteko te nuubeja? Ei oo. Mun katsojat on ploita. Ootteko te hauskoja vai miksi te luulitte? No niin, nyt. Kaikkia lennäs. Ota laita nyt se sun päälle. Noin, hyvä. Ota! Apua! Ota, tuu kuvaa tänne, mäkin haluun. Testa. Mäkin haluun testaa. Joo, mut sun host menesti ihan määrä. Okay. Sama. No niin, meitä kuvaa. Okay. Nyt on täällä kuvaamassa jo. Tuolla on aikaisu. Hyppää ihan täysiin. Mä yli äsken tein sen No niin, nyt te kuvaa. Joo. Editoi noikin hidastukselle. Kommentoi, että kumman oli isompi. No niin, nyt tulee mun Nyt tulee vielä uusi. No. Mä blokkaan, ettei muuhun lennä. Hyvä, ota. Ja hei, nyt te, Joo. jos teidän mielestä Oona voitti, laittakaa sininen sydän emoji. Jos mun mielestä, tai teidän mielestä mä voitin, laittakaa valkoinen. Ei kun laittakaa mulle Juuli musta. Joo. Laittakaa mulle musta sydän. No niin Oona, kato. Tässä on mun. Niin Se testata... sun. Joo. Hyvä Vilma. Mä oon ihan märkä. Rekisterit piti peittää. Joo. Noniin. Hyvä. Nyt. Hyvä. Tässä tämä video oli. Pitäkää hyvä päivä ja tykätkää ja tilatkaa kanavaa. Moikka! No ei oikeesti. Joo, menittekö te taas siihen plankkiin? Jos sä menitte pränkkiin, niin... Niin. Eli täytyy käydä vessassa silloin. Niin. Näin. Ei! Se liikut tonne. Ei tää vitsi. Te ette tätä kuule, mutta mä naulan aivan sikana. Tää on hyvä. Kato näin.
yhtäkkiä mä vaan menen istumaan ja kaadun. Kato, nyt laitetaan tähän. Ei. Ei, jos me saadaan tähän 20 tykkäystä, Vilma aikoo juoda tätä vettä seuraavan videon alussa. Joo. Jos me saadaan 20 tykkäystä. No niin, kappase se video. No niin, tuossa aloiteltiin jotain. No niin, nyt oikeesti lopetetaan tää. Joo, moikka! Pitäkää hyvää päivää, tilatkaa, tykätkää kanavasta, pitäkää hyvää päivää, muistakaa seuraavan palttiin alussa, jos se on paltti, niin on ehtinyt. Se oli pränkki. No mäkin uskoin sitä! Vilma, mäkin uskoin sitä, haloo! Jahas. Anno, otetaan suojaa. Katsos! Hei, taas tee sen pamos, että sitä tulee tänne asti. Okei. Täytyy mennä puuhun suojaan. Tuu vähän lähemmäs. Ok. No niin, nyt on runsaasti vettä. Sitä edes tohon asti, kattokaa. Älä vielä! Joo. No niin, nyt tulee oikeesti iso. No joo. Oikeesti Ohi liitu, mutta sun täytyy editoida toi pois. Moikka, pitäkää hyvää päivää. Tykätkää jatkaa videosta. Mitä vitsi, Vilma? Mitä vitsi? Mulla on kuule sateenvarjo!